aamuni. Tai hyvä huomenta. Mä oon menossa kouluun. Tai oikeastaan bussipysäkillä. Mun kaveri auttaa siellä. Mulla on vähän kiire. Mulla laitan mun kiva pumperi päälle. Tuli vaatteet päälle. Pumperi päällä. Ei vaatteet päälle. Sitten äiti laittoi nämä levyt. Sitten söin. Sitten valtin äkkiä pumperi päälle. Kolhuin kaulaan. Ja sitten kengät jalkaan. Niin mun kaveri vielä soitti mulle puolelta. Mä en kuullut silloin vielä. Mä vastannut, miksi mä täällä olen. Joo. Siis mä en tällä tiedossa kuvaan. En halua kukaan vuolaa. Onks mun korru? On. Menen tuonne kaverini luokse. Ja joo. Hän ottaa. Se on tuolla. Tuolla. Sinne. Ja otan niistä kuvaa. Joo. Mä en sen aamukuvata yhtään. Mun kestää niinku yli minuutti kävellä. Tänne näin. En otti musta kuvan. Moi. Kuvat se video. Okei. Siellähän tulee. Okei, tää vaan tarisee tää kamera, kun oli niin vähän. Okei. Se on lähempänä. Moi, tässä on Jenny, Seitpat Flip-haasteista, muistatteko? Hän on siis Jenny. Terve. Kyllä. Eikö meillä ollutkin hienon värinen konkken? Kyllä. Ja siinä on jolta. Niin on tämä. Apos tää. Ja siis mulla on tämmönen hieno konkkeni. Ja joo. Mitäs on tämän päivän suunnitelmissa? Mennään mökille. Onko kivaa? On. Kuinka? No ihan Okei. Kumpa se dösä tulis? Joo. Täällä ei edes oo kylmä. Ei niin. Ja joo. Meillä on Iskan pilottilasit mukaan. Mitkä? Iskan pilottilasit. Mikä nää on? Nopeet lasit. Koska me tehdään elokuvaa. Okei. Onks ne hienot just? On. Missä te teette elokuvaa siellä mökillä? Ei, nyt kun me tehdään elokuvaa, siis me ei luovilla. Tai siis me Okei, oikeesti niinku, muistatko sen meidän Morso-elokuvan? Se oli Sitten se outo. hyi se hämppis oli ällöttävä. Muistatko sen? Me heitettiin sen muurahaisille. Niin, ja sit ne söi sen. Tuleeko Jumpe tuolta vaikka? Toinen Emil ja sit se Jenna tai niin näyttää. Mut joo, mennään nähdään Dösässä. Se on tuolla. Se frisbee. Miksi? Onko se tupakkoja? Mennään rampalla. Kuka polttaa? Iska. Ai jaa. Tai siis niinku... Se ei polta sitä oikeasta tupakkaa. Mitäs? Pielee. Mut kun me voi laittaa kato klippejä. No et ainakaan klippiä laita. Miksi? Siksi, kun ne sanoo niin. Mutta mä menen nyt tänään vielä kotiin. Kaikkia kiinnostaa. Ja sitten meillä on maanantaina partureita. Sitten sanonut, että sä oot rampalla. Niin, me ollaan trampalla. Ja siis, ai vitsi. Ja joo.
Nyt tehdään voltti teidän kanssa. Ottakaa. Missä osaa vaan oikeastaan meidän trampalaisten jaloille. Kun minä saa tehdä, tässä minä saa vaan akonilla jaloille. Mene tonne missä olit. Voi lasti on hedelmä. Mut joo. Nähdäänkö vaikka kohta? Moi. Mä laitan tehdä tähän, niin ei tarvitse mitään. Eli mä nyt, kun mun piti poistaa pari klippiä ja mä unohdin kuvata kilovuusjuukset tällaista. Mä unohdin kuvata Dösässä ja sitten mä menin suoraan Lotalle koulun jälkeen. Lotalle siis. Lotta Emilialle. Lotalle ja Eliksen kavereita on Oskar YK. 4 kaveria plus Eilis ja Tuomas, eli yhteensä 6, joten mä annan ilman tyttö. Mä olin siis mun kaveri Lotalla. Se varmaan tuli jo selväksi teille. Tässä on mun hienot lasit. Ja joo. Kiva kun tässä näkee toi mun kamera. Ei kun tässä on kyllä toi ikkuna. Siellä he pomppivat. Ja siinä näkyy kamera ja siellä näkyy he. Ja mä tois, onks mä aina niin oudolta ilmalla se? Mä oon paremmin. Ja. No vau, miten hienoa eteenpäin. Mutta pahoittelut sit siitä, että unohdin kuvata Dösässä, mutta tänään vielä tulee monta klippiä varmaankin. Mutta mun pitäisi alkaa editoimaan tätä, joten en tiedä onko tää viimeinen, mutta toivottavasti ei, koska mun pitäisi saada tää tänään varmaan tyyliin tubelta ja sit huomenna ainakin, kun huomenna mulla on yksi tanssiesitys, niin en oikein silleen saata joku. Näin. Hei, come on. Ottakaa. Mun pitää miettiä. Think anything. Noin saatiin näyttää hyvin. Tai siis puhtaaksi. Mut joo, mulla on vähän nälkää, eli mä saatin mennä syömään. Mut mä en tiedä mitä niinku. Mikä tää ääni? Mä en tiedä mitä mä menen sinne. Kun mitä toi niin tekää leikkimäkissä leikkiäksä jälkeen? Eihän niinku kolmosluokkalaiset niinku siis mitä me pojat rikkot on meidän verkon. Että oikeesti tosissas. Vitsi mun naama näyttää punaiselta. Mutta täällä on niinku, mä oon niinku sortseissa täällä vaan. Ja paijassa. Ja joo. Mut joo, mennään nyt kattoo muita klippejä. Kun ei ole mitään tekemistä täällä. Ja mulla on ihan superkuva nälkä, eli. Mut joo. Heippa. Ja siis ei vielä heippa. Vähän seuraavassa klipissä. Kello on 20 yli 6, eiku 5, eiku. Niin, kello 20 yli 5 nytten. Mä oon syön vähän jätskiä ja mennyt vähän likaseksi suun pierä.
olemassa. Niin. Mä oon tässä nyt vuosittanut YouTube-videoita. Se on super lämmintä. Ja mä ajattelin, jos mä vaan näyttäisin, mä laitan mun bonnarilla hiukset ja tälleen. Mut mä vissiin tänne syödään pizzaa tai sitten, tai mä en tiedä ottaaks ne äiti ja tuomassa pizzaa vai mitä ne tekee. Syököhän ne siellä, mä en tiedä, mut mä haluaisin tortilla. Mä soitan äitille ja kysyn, voiko ne ostaa tortilla tarvikkeita. Ja juu. Apa. Niin. Mutta nähdään kohta. Vähän käy nyt kukkumaan. Tein tästä vetit ja ponnot. Siis laitan